Superpesiksen runkosarjan ottelu Seinäjoen Jymyssä, Itälahden Ankkurit täällä Seinäjoen kotijoukkueareenalla on päättynyt kotijoukkueen voittoon jaksoin 2-1. Meillä on lehdistötilaisuudessa paikalla vieraiden ykköspalkittu Ville Posti, kotijoukkueen Toni Marjamäki ja molempien joukkueiden pelinjohtajat vieraiden Risto Ojanperä, kotijoukkueen Antti Piuhala. Ja lähdetään liikkeelle, Ville Posti, sinusta. Tulitte aika hyvällä taisteluilmeellä otteluun ja ensimmäiselläkin jaksolla peli oli pitkään tosi tiukkaa. Millainen ottelun valmistautuminen oli teillä ollut? No, hyvä valmistautuminen tehtiin pienen tauon jälkeen. Oli kyllä tosi hyvä ilme, millä taas tultiin, niin kuin usein tultu. Pelin alku oli kyllä tosi hyvä ja sen puolesta vähän harmittaa toi eka jakson loppu. Että no, olihan se hieno lyönti tietysti, millä se lähti sitten, mutta ei ehkä siinä tilanteessa olisi saanut mennä kuitenkaan läpi. Niin, eli nuo läpilyönnit oli ratkaisemassa osassa tuossa ensimmäisellä jaksolla. No, sitten toiselle jaksolle ote siirtyi selkeästi teille. Oliko se tavallaan seurausta siitä, että kun ensimmäinen jakso ratkesi noin läpilyöntein, niin tiesitte kuitenkin pystyvänne kamppailemaan tässä? Olihan se ihan selkeä homma. Että tiedettiin, että ollaan hyvin perismukan tänään. Tietysti vähän harmittaa, että jätiin yhteen pisteeseen, mutta täytyy nyt olla tuohon peliin kyllä tyytyväinen joka tapauksessa. Ja teillä tuli hyviä suorituksia, esimerkiksi Martti Viitasalon kolmosraja leikkuri oli aina ottamaton työnteisiä. No joo, tosi hienoa, että eka peli superisi, pystyy heti tollaseen. Hieno just. Joo. No entä oma peli, millaisen arvosanan itsellesi annat? No on ihan tyytyväinen, että ei tos yksi epäonnistuminen tuli ykköstilanteen. Ei tos nyt voi ainakaan hirmu pahoillaan. Eli oma tehtävä tuli hoidetuksi. Joo. Hyvä, kiitoksia. Mennään sitten Toniin. Tänään olit mailan varressa vahva ja tuossa loppupelissä sitten ulkopelissä todella vahva. Oliko oikein hyvä pelipäivä? Joo, varmaan alkukauden kaikki keskeys, mutta tuli ekalla jakso. Se siitä sitten mukavasti ruvut. No, peli meni vähän jumiin tuossa toisella jaksolla. Millaisia asioita tuolla pelaajien keskuudessa siinä vaiheessa jaettiin? Kyllähän siellä yritettiin kaiken näköistä. Eipä sitä nyt apua ollut kyllä tällä kertaa. Osaatko yhtään selittää, mistä se totaalinen jumi sitten oikein syntyi? No, mä olisin viisas, jos mä tietäisin. Viisaudella sitten ratkottaisin tämä tilanne. No, millaisen olon tämä koko peli jätti sinuun itseensä? No, se on ollut just niin siis sitä samaa, mitä se on ollut. Että välillä pelataan tosi hyvin ja sitten taas tulee se vaihe, että saattaa tapahtua, niin sitten taas tapahtuu. Aivan. Hyvä. Kiitoksia. Päästetään pelaajat loppuverkkaamaan ja mennään pelinjohtajiin. Lähdetään liikkeelle sinusta, Risto. Joukkueeseen on tullut ilmettä sen jälkeen, kun pelinjohto vaihtui. Kuinka paljon otat siitä nyt sitten ihan omaa tasoista? Pelattiin niin kaksi huonoa peliä, tärkeät pelit. Hävittiin Siilijärvelle kotona puhtaasti ja hävittiin Kankaanpäässä puhtaasti. Kyllä mollivoittoista on ollut. Ja, Seinikö oli hyvä joukkue, se sytytti meitä tähän peliin. Ja Posti sanoi, niin oli vähän pakko antaa pääkopalle lomaa tuossa Itä-Lännen ajaksi. Ja silti niin kun porukka oli kasassa, niin ne harjoitteli itsekseen ja Tuomas veti harjoituksia. Ja sitten oli vähän kattomassa Itä-Länteen. Mutta niin kun me hallittiin tänään 7 vuoroparia peliä ulkopelin kautta. Se oli tosi hyvä. Miika keskipetäjä pelasi niin kun hyvin sillä lailla, että niin kun on ollut paljon vastustilanteessa, että on tullut väärä ensi alle, kun on ollut matala. Mutta nyt on yritetty nostaa sitä linjaa tai niin kun syöttyä sitä kautta hyvin. Ja yritettiin tempopelillä saada tänään Jymyssien kovaa lyöntipaikkaa niin kuin pysäyteltyä ja saatiinkin sitä sotkettua. Sisäpelin kanssa on kova tekeminen, että saataas niitä 2-3 peräkkäistä onnistumista. Mutta siinä toi ilme auttoi tänään, että varsinkin toisella jaksolla niin sen rökälevuoron jälkeen, niin se on kyllä pelaajilta tosi iso juttu, että ne pystyi niin kuin kaivamaan siihen toisella jaksolle semmoisen menon ja tietenkin Martin lyönti oli hyvä, mutta tietenkin sitten tuli vielä 2 paloa, että ei saatu sitä jatkoa siitä. Sekin oli sellainen, että rohkeasti pitää ottaa näitä nuoria ja lyödä niille
vastuuta ja ei se ole pois Hallasuolta eikä keltään, mutta jollakin piti kaivaa tänään niin kuin sitä ilmettä ja hän oli yksi se tekijä ja tälleen näin. Harmittaa aivan järkyttävän paljon, että me ei ole vielä pelattu tuolla kotaria, että tuota, niin, mutta se asia on käsitelty ja sillä tarkoitus oli, että ensin voitetaan yksi jakso täältä ja sitten tapellaan toisesta pisteestä keinolla millä hyvänsä. Ei. Mä oon pettynyt, tosi pettynyt, me ei pelata tuolla nyt tällä hetkellä. Kova porukka on Jymyjussia vastaan pelata tuota ulkoa, kun siellä tulee pallo välillä, niin saatana lujaa, ettei tiedä, että mihinkä mennään. Ja kaveri, joka istui Antti toisella puolella, oli merkitty mies tänään, kyllä niin kuin tiedetään sen vaarallisuus. Mutta pääsi lyömään semmoisen tilanteeseen läpi, joka ei kuulunut siihen tilanteeseen. Mutta niin, kovasti tyytyväinen kuitenkin tuohon kokonaisuuteen. Niin, eli loppukuva jäi positiivisen puolelle. Kyllä. Kiitoksia. Mennään sitten Anttiin. Voitosta huolimatta taitaa olla jälleen kerran vähän miettelijä solo. No joo, kyllä siinä kaiken näköistä taas tapahtuu. Tuossa on vähän keskusteltu aiheista ennen tätä peliä, että miten tätä hommaa viedä eteenpäin. Miten tätä hommaa ei viedä eteenpäin. No oliko nuo toisen jakson, siinä tuli pari todella lyhyttä vuoroa, niin tällaiset ikään kuin kommunikaatiokatkokset tai ajatusvirheet, niin lähtikö ne mahdollisesti esimerkiksi siitä, että lyöntijärjestys vähän muuttui tai tällaista? Ei sitä nyt voi lyöntijärjestystä syyttää, jos ei pallo on osu, että tulee ihan puhtaita hutia. Yleensä tarkoittaa, että pillis on aika tiheesti. Todella pettynyt tuohon niin kuin yleisilmeeseen ja siihen olemukseen. Tiedettiin, että saadaan vaikea peli tästä jo etukäteen. Kyllä se nyt vaikea olikin. Niin, tuliko kuitenkin ensimmäinen jakso vähän turhankin helpolla, kun se oikeastaan kahdella lyönnillä tuli sitten kotiin? No helpolla. Että sanotaan näin, että aika sillä siinä oltiin ja se Masi osui oikealla hetkellä. Että siinä nyt toki oli niin, että löytiin kumuraa väliin ja yleensä niillä saadaan juoksua. Ja tänään ekalla jaksolla niin kolmesta ensimmäistä tuli palo, että tukehtui aika hyvin siihen tuo sisäpeli. Että toki siinä nyt tuli kaikkea muutakin, että en mä vietti kovin paljon analysoitavaa peliä. Että